Mun nimeni on Kyösti Haagert ja tuun Helsingistä. Olen linja-auton kuljettaja. Mä tykkään ajaa isoilla autoilla. Se on mun juttu. Nuorempana oli omia semmosia, että no enhän mä nyt rupea tekemään töitä. Että vaikka vanhemmat niinku kannustivat, että sun pitää tehdä töitä. Enhän mä nyt rupea. Kyllä mulla on keinoja, millä mä niinku selviin, mutta ei niitä vaan sitten ole. Mä rupesin opiskelemaan koulunkäynnin avustajaksi. Ja siinä samalla, kun mä luin koulunkäynnin avustajaksi, niin mulla oli se sairaus. Silloin, kun Kyösti sairasti paljon, niin siinä oli sitten se mun tuki, että mä olin kotona, että hän pysäisi ne opinnot niin kuin loppuun. Oli useissa leikkauksissa, silti mä kävin sen, suoritin ja sain stipendin vielä siitä, että jaksoin käydä sen. No, siltä alalta kumminkaan ei tullut töitä. Ja kun mä oon aina ollut kiinnostunut noista kuljetushommista, niin päätin sitten hakea linja-autokuljettajaksi. Ja sinne pääsin sisään ja siellä ollaan vieläkin. No mä oon eka opiskellut koulunkäyntiavustajaksi. Se oli mulle silloin iso juttu, että lapset oli kasvavia, se oli haastavaa se opiskelu. Ja sitten mä en ollut ennen tehnyt näyttöä, mutta yhdestä kun mä pääsin läpi, niin mä huomasin, että hei, mä ehkä pystynkin tähän ja se rupesi niin kuin sit motivoimaan mua. Olen työvalmennusohjaaja Vantaalla tällä hetkellä. Eli mä autan vantaalaisia romaneita töihin ja koulutuksiin ja sen sisällä oleviin asioihin sitten, että nyt kun mä oon tää työvalmennusohjaaja, että jos jotain pystyisi tähän sitten vielä jotain ammatillista pohjaa saada, mutta ne on vielä tuolla takaraivossa. Jos on joku näkemys, että opiskelee, tekee töitä, niin kannattaa luottaa niihin omiin näkemyksiin, koska siitä ei mun mielestä seuraa mitään muuta kuin hyvää. Kyllähän me jokainen romanina tiedetään, että meille tulee vaikka vastoinkäymisiä, ihan vaikka meidän sukunimen perusteella, mutta ihan vaan niin kauan yrittää ja kyllä se sitten sieltä naksahtaa ja sitten kun pääsee oikeaan paikkaan, niin se on hyvä juttu.